esiintyy. Silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Kämumilaaksoon, Kämumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karttaan. Vitun apinapaska. Ei pelata kyllä yhtään. Vedä tumppuus. Vitun syövä paska. Autisteen äiti. Taittiis. Vitun apinapaska. Sorvetten vittu, mun menee oikeesti korvaan. Alistar, vitun rockstar. Sehän on blood communicationissa mutta. Ja KS. Fuck! Voi vitun syöpä vitun loli. Fucking idiots. Fucking nicker. Hahaha! Vitun apinapaska. Lolmen. Vitun apinapaska. Moitoro Pieri. No vittu, et sä antanut mulle mitään rahaa, saatanan kusimääly. Shit. Niin pitääkö se tulla paskiin? Ai, me jää pitää pääsi kiinni. Siitä sänkkäämästä. Seppe. Anna hiljaa, pappa. Mä menetin mun relkeä. Menikö korva? Trappe. Mihin sä nyt oot matkalla, pappa? Vittu. Ala nyt mennä siitä, jos oot menossa johonkin. Muistan kun palakala, solakala, talvisella meriellä, iseessä kalareissa, vapajalle, apajalle, hailihakun kalapakun tottunut, kun oltiin kaikki huovarille, suovarille matkatti. Kyllä väki vaivan näki tuura peli välähteli, potkemista, sotkemista, naru jääty, karu sielty, kalastajan ammatti on, siihen kyllä ei moni pety, tilipusi, se on aina varmempaa. Kalarvestä, pikkuveikko purkki, päällä isäntti, iloisena urkki, kerro kuin karamellipurkki, merituulen kyllä piti loitolla, pyydykset kun korjaili ja vahti oli. Roppe, missä mun krediitit on? Mikki, miksi sä telekään? Missä mun krediitit on? Missä mun 25? Eiku, paljon saa? 30 000. Paljon saa? 100? Mitä saa? Hiljaa.
Leffe. Tai toi Mauri. Mikä on Tracers? Oot sä vielä täällä? Tää jätkä vetää vähän pikkusta villurallia. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyy. Hei, kato! Puhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa. Kuka Pindi on ihan pärinö. Pindi on aivan pärinössä täällä kun mä sanon, että moi tankkinen, niin ei, onko tankki täällä? Ei! Mitä vittua sen selittääkö sen kännissä? Mä uskon, että se ei oikein järissä. Päräs pilvakoona. Kai sä ymmärrät, että se oli läppä, mitä mä sanoin. Kyllä. Oliks sillä? Joo, se vittu flikkaili koko ajan joka puolella ja vittu veti 4 hedua ja niinku vaan täppei kaikki ja kääntyy koko ajan ympäri ja tähtäi seinien läpi tai tyyppejä, jotka oli jaajolissa. Jolla niihin oli tehty damagea. Saiko se feikki minä?